huomenta puolilta. Kello on 9:45, kohta aukastaan kauppa. Ja mitähän mä sitten esittelisin täältä? Hei, mennään tänne. Eli täällä hyllyllä. Tämä näin. On täynnä islantilaista letlobia. Värejä löytyy aika paljon. Kivoja värejä. Mutta tukustakin on turkoosit, kanervanpunaiset, fuksiat, vaaleanpunaiset. Kaikki semmoset loppu. Mutta niitä saadaan sitten loppuvuodesta, kun tehtaat niitä alkaa toimittamaan. Tai itse asiassa taitaa olla tuossa lokamarraskuun aikana jo. Mut, tää on aika monelle tuttu. Tällainen 4-5 puikoilla. 50 grammaa 100 metriä. Neulottava lanka. Ihan puhdasta villaa. Voin sanoa suoraan, että tää on tosi kivaa neuloa, mutta mä en pysty tätä niin kuin paitana käyttämään, että tää pistelee ihan kauheasti mua. Mutta kuulemma käytössä pehmenee tosi tosi paljon. Ja tää on nyt ollut useamman vuoden jo ihmisten suosikki, kun näitä islantilaisneuleita tehdään. Ja mulla ei ole vielä yhtään islantilaista täällä mallina. En ole ehtinyt muuta kuin ajatella, että sellainen pitäisi tehdä. Onneksi mä ehkä saan sille tekijän, niin mun ei sitä tarvitse alkaa tässä hysiksessä neulomaan, kun on vähän muutakin neulottavaa. Toki ehkä neulonkin, en tiedä. Mutta tosiaan väreissä löytyy tuossa letlopissa. Alafoslopia on kyselty, sitä tulee kyllä jossain vaiheessa. Ihan kaikkea en tähän hätään saanut tänne puotiin, mitä olisin halunnut. Ainbandia on kyselty, sitäkin varmasti tulee. Mä itse ihastuin siihen, kun mä pääsin sitä hypeltämään. Niin joo. Niitä varmasti tulee niin kun, ja toki tää valikoima elää koko ajan. Itse asiassa huomenna tiistaina on tulossa katian lankoja, pieni kuorma. Lähinnä talvilankoja, ihanaa, siis ihan älyttömän ihanaa sukkalankaa. Ja on tässä nyt niin kun tekemässä tilausta vielä yhteen paikkaan, että saadaan tällä viikolla. Ja sit mua täällä odottaa tällainen touhu tälle päivälle. Viikon kerkes puoti olla auki, niin jo ruvetaan rymsteeraamaan. Eilen aamulla lähdettiin vähän ennen 10 ajamaan Ikeaan. Ajettiin tunti Ikeaan. Vietettiin Ikeassa 15 minuuttia. Oli ihmeen vähän porukkaa. Ja meillä oli noi hyllyjen varastopaikat tiedossa, niin suoraan varastoon hakemaan hyllyt. No, jäin yhtä kallaksi ja vajaaksi sitten. Täytyy katsoa, miten niitä nyt tulee, mutta se, että nyt on lankaa tulossa, niin hyllyt loppu kesken. Ja pitää saada langat hyllyyn, niin mun tehtävä olisi ainakin yksi noista saada kasaan. Mä jotenkin elän toivossa, että mä saisin molemmat, mutta katsotaan nyt minkälainen päivä. Se voi olla, että tänään on ehkä hiljainen päivä, koska keli on mikä on, vettä sataa ja on semmoinen ällöttävän syksyinen ilma. Niin voi olla, että saankin rauhassa noin kasata, mutta ainakin ton 2x4 kallaksin toivon saavani kasaan. Niin sit olisi langoille koti, kun ne huomenna tulee. Ja sit täytyisi miettiä vähän uutta lankatilausta. Ainakin semmoista yhtä ihanaa sukkalankaa, mihin mä rakastuin aivan päätäpahkaa tilaan. Sitten pitäisi tilata vähän värjättävää lankaa, koska tuolla alkaa olla seinällä paikkapaikoin tyhjää. Niin pitäisi tilata vähän lankapohjaa, mitä värjätä. Ja itse asiassa tänä aamuna tilasin uusia värejä Saksanmaalta. Niin pääsisin niitäkin testaamaan. Ja ajattelin, että ehkä mä voisin alkaa värjäilemään sitä lankajoulukalenteria. Mulla olisi siihen idea ja ajatus, niin täytyisi vaan laittaa langat tilaukseen, niin pääsisin värjäämään. Mutta katsotaan. Huomenna nähdään uudella videolla.
Se voi olla, että jos mä tekisin teille unboxausvideon niistä, kun ne Katjan langat tulee. Mutta jos ne tulee vasta iltapäivällä, niin älkää etten hermostuko. Kyllä se video ilmestyy huomenna, jos ei se ihan kahdelta vielä oo. Mut huomenna nähdään. Moi moi!